Hei, tarkoituksena on minun nyt luoda vähän isompi messuosasto käyttäen happyeco.comin suunnittelutyökaluja. Kirjaudun ensin sisään. Huomaan, että ostoskorissani on tavaroita. Tyhjennän vanhan ostoskorin. Tyhjätty ostoskori löytyy kohdasta tilini. Täällä voit nähdä kaikki vanhat ostokset ja vanhat suunnitelmat. Kun painoin tuota tyhjennä, niin se ilmestyy tänne listaksi osaan, johon pääsee aina sitten takaisin päin. Mutta koska haluan luoda uuden, painoin tyhjennä nappia. Luon nyt perus vaikkapa 4x4x4 osaston. Siihen lisään tarvitsen. Tehdäänpä vielä niin, että se on suunnilleen tarkalleen 16 neliöön menevää. Eli otetaan tuollainen pala, otetaan metrin paloja, otetaan sille iso pääty vasemmalle, iso pääty oikealle ja katsotaan ostoskorin sisältöä. Näyttää suht hyvälle. Joka seinälle laitetaan noita 1, eli tarvitaan 3. Näitä tarvitaan joka seinälle 3. 1 pääty molemmille. Noin. Voin näistä myös sitten, näitä käytetään nyt vain suunnittelutarkoituksessa. Voisin nyt jo luoda näistä kaikista mallit. Tehdäänpä näin. Demo 90 seinä. Tuosta laitetaan 100 seinä. Tuosta vasen pääty. Oikea pääty. Tuli kirjoitusvirhekin, joka voidaan korjata. Muokataan tätä. Tallennetaan. Katsotaan ostoskoria. Katsotaan tavaroita 3D-tilassa. Ja tarkoitus oli tehdä 4x4. Noin. Nyt voimme siirrellä palat kohdalle ja laitetaan tämä liikutatila päälle painamalla B. Nyt siirretään paloja tuntumaan. Näppäimellä F saadaan se kiinnittyyn ja tuplaklikkauksella saadaan kulma. Noin. Nyt me olemme. Sitten laitetaan sinne 91 senttinen pala vaikka tuohon kohtaan. Ja sitten viimeiset palat. 91 senttinen meni tuohon ja sitten päätypalat paikalleen samalla lailla painamalla G tai F, eli näissä G ja F on tuo suuntaerona. Ja painetaan tallennattila. Nyt meillä näyttäisi olevan osaston rakenne kunnossa. Ja nyt sitten haluamme tehdä tästä näyttävän grafiikan, jotenka luomme sinne vaikka vain yhden pinnan. Painamme luopintanäppiä, luo, annetaan sille nimeksi vaikka demo.
Nimi on nyt annettu. Nyt käymme valitsemassa, mitä osia haluamme tähän pintaan. Ja tämä valinnan järjestys merkkaa, jolleka siinä tarvii olla tarkkana. Ja noin luomme demoseinän tai pinnan. Nyt tänne on ilmestynyt demopinta ja painamalla tätä tallennusnäppäintä saamme ladattua dynaamisesti luodun suunnittelu-PDF:n. Avaamme PDF:n vaikkapa Illustratorissa. Teemme pikaisen suunnittelun. Siitä vaikkapa 4 paneelille tavara. Siitä vaikkapa seuraavalle 4 paneelille ja siitä seuraavalle 4 paneelille. Tallennetaan suunnitelma. Ja ladataan no joo. Ladataan suunnitelma takaisin. En tiedä miksi tuo osoitti johonkin puuttuvaan hakemistoon vanhat tiedot siellä. Tallennetaan. Nähdään tallennuksen alkaneen. Odotetaan tallennettu. Ja nyt meillä on tämä pinta luotu koneelle. Nyt painamalla tätä valinta-nappulaa saamme pinnan asetettua. Noin. Mikäli vielä tykkäämme juuri tästä näkymästämme, voimme tallentaa tilan. Nyt jos tämä jaetaan tai tähän tullaan uudelleen, on tämä tismalleen se näkymä, mitä nähdään. Täältä voimme tulla uudelleen. Mikäli olisimme halunneet suunnitella myös nämä päätygrafiikat, olisimme käyneet vasen päädyn kohdalla täällä lataamassa sille toinen pääty on siinä ja sitten ladataan tuo suunniteltu, jota emme nyt laisinkaan toki suunnitelleet. Sinne takaisin. Näin. Ja näemme muutoksen 3D-tilassa. Tämä tältä erää.